Nyt ollaan täällä kaupassa, eikä löydy työliivejä. Mitkä fiilikset? Ei oo hyvät fiilikset. Haluttiin, että vanhukset tuntee olonsa tärkeiksi ja arvostetuiksi. Ja sen takia me tulimme tänne Costume-markettiin auttamaan heitä ostosten kanssa. Ja on se vaan, että siinä vaiheessa, kun sä kuulutat, niin painetaan yksi nappi. Hei, olemme 8-luokkalaisia nuoria Juhani Vahan koululta. Olemme tarjoulutettavissa ja haluamme tehdä rauhoitettavaa mieltä ja hyvää mieltä. Me olemme tässä auttamassa asiakkaita pakkaamisessa. Tämä on se auto, kun on kolme kiteet. Mukavaa päivää. Kyllä, minulle tuli hyvää mieltä. Minusta se on hirveän hyvä kokemus niin kuin kokeilla, että toisia auttamalla tulee hyvää mieli. Ja toivottavasti te huomaatte sen. Joo. Kiva yllätys, tosi yllätys. Aivan loistavaa, että nuoret tällaista tekee. Tähän oli ihan hyvä, että harvittaa, kun en nostanut enemmän. Niin, tämä no, onhan se ihan kiva, kun ne sanoo, että voi pakata sen ostoksen. Niin sitten, kun saa auttaa ihmisiä, sitten tulee tyytyväiseksi hyvää mieli.